kautta likaisten laakereitteni. Mitä silmäni näkevätkään? Arkkiviholliseni Keppälerttu, hyökkäykseen! Putrobottiisku! Potkis! Voittajan on helppo hymyillä. Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tästä Lonely Urbanex. Tämänkertainen video onkin taas täältä Urbanex Studiosta. Eli vois laittaa tämän alun kokonaan uusiksi. Vaikka että morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tervetuloa tänne Urbanex Studioon tai Urbex Studioon. Tervetuloa tänne Urbex Studioon. Se voisi olla itse asiassa paljon iskevämpi kuin toi alkuryhmi. Katsotaan, muutanko mä sitä. Kuten on muuttanut aika paljon muutakin. Varmaan huomaatte, että studio on kokenut aika mullistavia uudistuksia, eli verrattuna siihen ensimmäiseen versioon, niin koko paikka on mennyt mullin malli ja pimpeli poppeli, mutta kumminkin ei sitä se enempää, eli tämä on vähän tosiaan muuttunut. Mutta tämän studion aiheena on tosiaan tämmöiset. Eli seuraava aihe on korona, eli siitä vähän paasataan. Sitten eli sen ensimmäisen studiovideon yhteydessä oli kilpailu, niin ne kilpailun voittajat julkaistaan. Ja sen lisäksi sitten tuossa näette tuon kuvan, jossa on Teemu 15V ylpeänä, justiin ripiltä päässeenä, niin PV-susuki, eli uuden karhian PV-susukin päällä. Mulla on se kuva nyt oikeastaan pelkästään sen takia, että mä saan sitä hyvän tämmöisen pikkukuva, eli tuommoisen aloituskuva. Pitää tehdä erilaisia liikkeitä sillä. En mä tiedä mikä. Jokaisessa on varmaan joku näistä siihen, että tulee tähän meikäläisen videon alakukuvaksi. Eli se, joka houkuttelee kaikki vahtaamaan tätä videoa ihan onnessa tai epäonnessa, en tiedä. Mutta sen verran tietysti tuosta kuvasta voidaan käydä läpi, että siinä on tosiaan Teemu-poika 15-vuotiaana vuonna 90. Ja taitaa olla aika lailla just se viikonloppu kyseessä, kun on päässyt ripillekin. Ja kuten varmaan huomaatte, niin jalas on noin sen aikuiset oikein viimeisen päälle muotikengät. Tai en mä tiedä, onko ne ollut silloin muotia, että onko ne ollut vaan mun mielestä muotia. Eli purjehduskengät ja valakooset tennissukat. Sen lisäksi huomaatte varmaan noin farkut, eli kyseessä on peräisenä farkkutuotteella tehdyt farkut, eli paikallista tuotantoa farkuissa ei ollut mitään leviksiä tai vastaavia, vaan paikallinen valmistaja teki farkut, ja niissä oli aina semmoinen raita tuossa kyljessä, eli nyt tässä tapauksessa on taskun kohdassa nyt valakooset, viilekkeet tai mitä ne nyt onkaan. Siellä oli monenlaista farkkua. Ja tietysti kun katsotta, niin komia tuommoinen, mun mielestä vähän Matti Nykäs-mallinen tukka, eli takatukka liehua on vedetty PV-llä kaikki 45 kilometriä tunnissa, mitä sitä on lähtenyt. Ja kylällä sitten äidit on kuskanut tyttäriänsä piilot, sieltä se tulee. Tai sitten ei ole käynyt, on voinut olla, että on nauraen viety pois sieltä. Siitä on niin pitkä aika, että ei muista. Mutta siirrytään tuosta kuvasta sitten suoraan tuohon seuraavaan aiheeseen, eli koronasta paasaamiseen. Sehän tosiaan mulle paukahti nyt toistamiseen. Eli edelliskerrasta on aikaa, olisiko sitä joku 11 kuukautta sitten, oli korona. Ja se oli hyvin lievillä oireilla, oli vähän lämpöä tai kuumetta ja vähän sitten puuskututti. Mutta nyt se taas sitten oli tuossa 23. päivä. Oli torstai ja mulla oli viimeinen työpäivä ja perjantai oli niin kuin vapaa päivä. Ja siitä sitten alkoi se loma, joka nyt kestää tässä reilun viikon, eli sopivasti siinä on vapaa-päiviä sitten loman päällä, niin saa viettää vapaa-aikaa. Eli tosiaan perjantaina ensimmäinen oire rupesi olemaan vähän sellainen, että nenäs tuntui niin kuin olisi uimahalle sukeltanut ja hotassut vettä nenänsä oikein kunnolla, että nenä ontelot täynnä. Niin sellainen olotila oli tuolla nenän varressa. Ja sitten lauantainahan siihen tuli lisäoireena se, että se nenä rupesi vuotamaan, niin kuin hanasta olisi päästetty, ja
siihen tuli sitten kaveriksi yskä ja jonkun verran lämpöä, niin 3.7, 3.8 siinä pinnassa pyöri. Mutta kumminkin sen verran, että siinä yöaikana tuli hikoiltu oikein kunnolla. Sitten sunnuntainahan se oli muuten sama tilanne, mutta siihen paukahti sitten tämä lämpö muuttui kuumeeksi. Muuttui kuumeeksi ja tuli tämmöistä kolotusta luihin, että kauhean kylmä ja sitten niin kuin nivelet oli kipeänä ja sitten semmoinen outo homma, että niin kuin pääsi kuivalla, en tiedä minkä takia, mutta oli ihan kuivana. Mutta siihen tuli oikein kuumetta sitten tilalle ja no se oli taas sitten seuraavana yönä hikivalue maanantaihin ja maanantaina sitten oli lämpöä ja kuumetta vähän mitenkä sattuu ja tosiaan testitulos näytti, että sieltähän se 2 viivaa löytyi, että tervetuloa korona taas. No sitten tiistaihin mentiin ja tiistaina oli jo vähän niin kuin parempi olo, eli silloin oli enää tuo nenävuosia yskää ja vähän lämpöä. Ja muuten oli ihan ok, paitsi että se tämä yskä nyt on aika inhottava, mutta vielä inhottavampi on toi nuha, eli nenän jatkuva niistäminen. Se on niin kuin kauheinta kakkaa, mitä mä tiedän. Mä kärsin vielä aika paljon kaikkea muita vaivoja, mutta nenän vuotaminen ja sen tukko-osuus on kauheita. No kumminkin, se oli sitten tiistaina keskiviikko, missähän päivässä mä nyt meninkään, niin se rupesi sitten helppaamaan, että ei siinä oikeastaan enää ole tällä hetkellä jäljellä enää kuin se yskä. Ja jonkun verran saa sitten niistä, niin kuin normaalistikin on aina saanut niistä. Mutta kaikin puolin voi sanoa, että sen puolesta oli kauheampi tämä korona, että siinä oli tuo nenän tukko-osuus ja mikä räkää pää täynnä, niin siitä, se oli perseestä, suoraan sanottuna. Ja sitten toinen asia, joka tässä harmittaa, kun tämä korona pääsi nyt iskemään, kun mulla oli tarkoitus tässä talviloman aikana käydä kuvaamassa käytännössä tämä 5. tuotantokausi autiotalojen osalta loppuun. Eli olisin käynyt muutaman videon kuvaamassa muutaman päivän reissulla. Ja sinne oli varattuna majoitukset ja kaikki reitit suunniteltu ynnä muuta. Ja oli mahtavaa keliä, aurinko paisto oikeastaan varmaan sen koko ajan, kun mä olin kipeä. Sitten kun rupesi tervehtymään, niin yllättäen saman tien satoi jotakin sohjoa räntää taivaalta. Eli tyypillistä meikäläisen säkää, mutta sellaista se on. Mutta tosiaan nyt tuosta koronasta johtuen saattaa käydä niin, että ei välttämättä enää tule tällä tuotantokaudella videoita. Ellei nyt jotain ihmettä satu, että mä kerkeän jossain vaiheessa kuvaamaan. Mutta ainakin tulevan lauantain video on vähän niin kuin vaarassa. Mutta se oli siitä koronasta ja siirrytään sitten tähän palkintojen voittajiin. Eli mullahan oli siinä ensimmäisellä studiovideolla kauheella ja palkintoja, jotka nyt jäi eräältä henkilöltä ylitte, kun se ei niitä lunastanut. Olisin jakanut tälle yhdelle kaverille mielettömän lajan palkintoja, mutta se ei koskaan ottanut muuhun yhteyttä, niin mä sitten päätin, että mä jaan sitten sen muille. Ja ensimmäinen palkinto meni tämmöiselle kuin Malisen Jarmo. Olisiko Malisen Jarmolle? Mä laitan sen johonkin tonne, tai tuohon mun hienoon luksori tehkariin heitän sen kommentin sun muuta. Eli Malisen Jarmo oli tuolla Facebookin puolella. Nenääkin kutkuttaa. Eli sen verran, jos en ole muistanut sanoa, niin multahan löytyy Facebookista, TikTokista, Instagramista ja tätä YouTubesta tilit. Eli monenlaista sisältöä tuolla pyörii ja kaikkea muutakin. Mutta mikä ihmeen karvamaton mulla meni nenään, kun se kutkuttaa aivan kauheasti. Se tekisi meille työntää sormi sinne niveltä myöden ja sillä oikein se laittaisi siihen sellainen hiekkapaperi, sellainen tuppi ja sillä rapsuttaa, niin ikään se loppuisi. Mutta Malisen Jarmo huomasi ensimmäisellä studiovideolla, eli Urpex Studiossa oli siellä pikkuruudus alareunas pyöri toi videonpätkä, jossa Rönöllä on kauhea kohtalo. Ja mä sitä itsekseni mietin silloin, kun mä sitä tein, että jos ei joku huomaa, niin välittömästi sille lähtee Urpex tuotepakettipalkinto. Miten se sanoo? Se lähtee kumminkin Malisen Jarmolle. Ja toinen palkinto lähtee Jari Vähäypyä. Eli hän mitä ilmeisemmin ei tietoisesti antoi mulle aivan huippuvinki. Ja oikeastaan Jari ansiosta tämä studio on nyt tämän näköinen mitä on. Eli se
meni ihan mullin malli. Eli Jari antoi varmaan tietämättä erittäin hyvän vinkin, josta mä otin sitten vaariksi. Ja kiitoksia. Kiitoksia Janille hyvästä vinkistä, tarkoitit tai et, mutta sulle lähtee kans palkinto. Otan suhun yhteyttä ja voit saattaa muuhunkin yhteyttä. Ja en mä tiedä, olisiko tässä sitten enää niin kuin loppulähtiä. Lähinnä niin kuin, nyt liittyy näihin videoihin, että studiovideoihin, että kun monethan nyt ei tykkää näistä ylimääräistä pätkistä. Mä en tiedä, että luuleeko ne, että nämä käytännössä niin kuin tulisi autiotalovideoiden tilalle tai piipparointi magneettikalastusvideon tilalle. Nämä ei tule niiden tilalle, vaan nämä on niin kuin lisänä. Eli kanavalle vähän tässä tarkoituksena kuvata tämmöistä lisäsisältöä, että saadaan pysymään mielenkiinto yllä. Tai sitten kaikki lähtee pois, kun tällaisia kuvaa. Sitä ei tiedä, se voi mennä ihan persuuksillensa. Mutta mulla on kumminkin sellainen ajatus, että mä kuvaan sellaisia videoita, joista mä niinku itse on, eikä jotka mua itseä kiinnostaa. Eli jos mä rupean kuvaamaan sellaisia videoita, joista joku toinen tykkää, niin siitä ei välttämättä tule yhtään mitään. Eli siitä katuaa se oma intonsa, että kun joutuu väkisin vääntämään. Mutta näitä nyt ei tarvitse väkisin vääntää. Ne on sellaisia mielenkiintoisia tämmöiset studio ynnä muut videot, kun tässä on vähän enemmän kikkailua tuon editoinnin kanssa ynnä muiden systeemien kanssa. Niin sitä on vähän kiva opetella näin vanhalla iällä. Mutta ei kai siinä mulla sen kummempaa lätinä, että minä pikkuhiljaa lopettelen tämän videon ja rupean sitten miettimään, että mitä mä seuraavaksi keksin tai kehitän. Autiotalon videoita, piipparointivideoita, ihan mitä vaan videoita tässä on nyt tulossa jossain vaiheessa. Viimeistään nyt kesällä niitä rupeaa paukuttamaan sitten vähän enemmän. Ja toivotaan, että silloin on aika. Mutta sen kummemmittain lätinöitä, niin se on morjens ja nähdään joskus. Sen mä unohdinkin sanoa taas yllättäen, että jos niillä on jotakin hyviä vinkkejä tai haluaa kommentoida tai jotain muuta, niin laittaa kommentti. Palaute on aina hyvästä, niin hyvä kuin huono. Mutta robotti Ruttunen, miltäs tuntuu, kun on voittaja fiilis. Voi laskea kädet alas, no. Sano sinne hei, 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 hei.